Tämä auto ei ole auto. Se on metafora. Se kuvaa yritystä ja aivan niin kuin autot, joskus yrityksetkin ovat huollon tarpeessa. Tämä on Mika. Mika on yrittäjä. Hän on loistava kuski, mutta surkea mekaanikko. Hän tuntee olevansa yrityksensä ongelmien kanssa yksin. Tämä linja-auto on Rovaniemen kehitys. Se auttaa sinua huoltamaan yritystäsi ja antaa lisäpotkua koko seudun elinkeinoelämälle. Yritysneuvoja. Hän osaa kertoa Mikalle, mitä huoltopalveluja hänen yrityksensä kaipaa. Aluksi tarvitaan työkalut kehittymiseen. Tehot irti moottorista sijoittaa yrityskehittäjä. Yrityksen moottorin toimintaan vaikuttaa liikeidea, yritysmuoto, luvat ja ilmoitukset sekä osaava väki. Hei! Sillä välin kun yrityskehittäjä perehtyy yritykseesi, sinä saat avaimet verkostoitumiseen. Yksin niistä ei pärjää kukaan. On hyvä löytää kontakteja niin kansainvälisesti Здравствуйте. Guten Tag. paikallisista tuttavuuksista puhumattakaan. Yritys on huollettu, taskut pullottavat käyntikortteja ja sydän uusia ystävyyksiä ovat eväät yrittämiseen kunnossa. Yrittäjän arki ei aina ole helppoa, mutta se on paljon helpompaa, kun on osaavaa apua. Yksi paikka, josta saa kaiken tarvitsemansa avun. Henkilökohtaista palvelua matkakumppanin pelkääjän paikalle. Rovaniemen kehitys.